Hautsa soittaa. Ota mä et lisää. Haloo. Aha. Etkä avannu. Avasin tuon live päällä DCS:ssäkin. Mä Onks sulla lootia vielä? Mä oon vaan yhden keissin vielä. Ota hetki. Jos tää avaa puukon, niin... 70. Avaa nyt sit yksi keissi. No niin, avaa nyt sit vielä se toinen keissi. Yhdessä keissi. Nyt se puukka. Sit on ihan helvetin. Jos tästä tulee mora vittu tai toi container break. Bitch, niin ei vittu. Hoho. No ei tullu. Ei tullu. Ei vittu, profiitit vähän. No mut toi silti, sä haet vittu kill conf... Näytäs vielä. Toi on siis, toi on hieno USP-skin, mitä tässä niin täs pelissä niin on. Mä pääsin tähän näin. Okei, okay, avaa vissiin vielä yhden keissin. Joo, kun mä pistän rahoja tällä hetkellä. Joo. Kuinka sä avaat? Kaksi vai kolme vai yksi? Mä otan joku 6, 8. Okei. Okay. En mä tiedä paljon, koska on balanseen. No mulla okay on tässä aika paljon spektreitä. Joo. Nyt pitäis olla. Mulla lähtee eka aukeamaan nyt. Ota hetki. Okay, no, mä liityn striimin, noni. Please. Eka. Okei. Okay. Ei mitään. Ei mitään. Paskaa. Toinen ja neljäs. Aina varmaan. Keisarinna, olisiko vittu mitä? Keisarinna ei edes. Haluat cobblestone? Ei ehkä. Ei vittu, meillä paljon ohi. Ei ehkä. AAAAAAA! Mitä vittu? Ui, mitä helvettiä? Mitä? Butterfly knife doppleri! Factory nyy! Mitä vittu? Mitä varmaan tonni? Nolla piste nolla! Factory nyy! Huhu! Voi saa, toka keissi nyt jäist. Hyi saakeli. Pakko pistää likevideo. Mitä vittu? Joo, toi oli kuinka se toi aika, kun salakkaa vastaa. Siis toi on legit, siis me oltiin tossa Discordissa saanut tarkkasilmäiset huomas, että siellä oli toi Discordi. Siis tää oli joskus, oliko se kuukausi kaksi sit vai kuka tästä oli? Tosiaan me oltiin Discordissa salakkaa avastamassa ja me oltiin toi oli ihan live. Pakko pistä like. On tossa kaksi kuukautta kanssa. Joo. Sen pitää. Saatana. Pakko pistää like. Nyt on pakko tota noin. Vittu, pakko pistää like videolle. Vittu, toi oli hyvä höynäyty. Oli. Pistään ton jengi meni ihan huolelle. Huusin vahingossa. Jengi meni ihan huolelle. Anakka, missä on tosta kohta? Oliks prank? Oli, mutta toi, siis me nähtiin toi oikeesti. Hähä juttu oli.